Miksi mä aloitin tehdä sisältöä suomeksi espanjalaisena? Siis mä oon jo tehnyt sisältöä 5 vuotta ja 1,5 vuotta sitten mikään ei toiminut. En ollut tyytyväinen siihen, mitä mä tein, enkä siihen, miltä se tuntui. Samaan aikaan mä halusin oppia suomea, mutta mulla ei ollut aikaa, koska mun sisältö tuli aina ensin. Joten mä päätin yhdistää ne. Fake it till you make it. Mä opin kieltä samaan aikaan, jotta ehkä se avaisi ovi paikallisiin ystäviin. Ja tää oli vähän mun liiketoimintatavoite yhteistöihin, mut mä en ikinä odottanut siitä, mitä tapahtui sen jälkeen. Mä odotin paljon heitti, että ketään ei kiinnostaisi mun tarinat, mun aksentti, mut se oli päinvastoin. Viestit ja kommentit, joita mä oon saanut, ihan oikeesti ne olivat yllätys mulle. Tää tili on vielä pieni, mut mä en uskonut, että konsepti toimisi niin hyvin. Mun kielitaso on parantanut paljon, se oli pääasiallinen tavoite, ja vaikka mun on pakko myöntää, että mun liiketoimintatavoite ei oo toteutettu, se ei enää haittaa mua niin kovasti. Mä rahoitan tämän projektin videoeditoinnilla muille vaikuttajille, mutta se mitä en odottanut oli se yhteisön tunne. Ja se on jotenkin ylivoimasta positiivisella tavalla totta kai. Ja siitä kiitos paljon.